Tervepä taas pitkästä aikaa. Edellisestä videosta on tosiaan mennyt jo jonkun aikaa, mutta ei se haittaa. Oon tässä nyt menossa tonne Teijon kansallispuistoon muutamaksi yöksi. Ajattelin vähän mainostaa tässä tätä Muurlan lasitehdasta. Eli siis jos olette liikkeellä täällä Salon suunnalla, niin kannattaa pysähtyä kyllä tästä Muurlan lasitehtaalla. Tossa on pieni kiva ravintola ja tehtaan myymälä. Ollaan Minnan kanssa pysähdytty tässä muutaman kerran. Ja ton paikan lounas on kyllä aina ollut mainio. Tässä on hienoa, kun tämä on silleen. Tykkään. Päätin pysähtyä tämmöisessä paikassa kuin Nenustan Nummi. Jätin auton ja repun sinne. Käyn vaan pikaseen katsomassa ton Nenustan nokan näköalapaikan. Nyt tää reitti lähti nousee mäen päälle. Aurinko porottaa täysillä. On kyllä mukava kesäpäivä. Nyt on tossa näköalapaikalla. Tuli nyt tähän lossin kohdalle. Siellä yksi pariskunta jo meneekin. Tässä on nyt tosiaan vierähtänyt jo tovi. Mä olin siellä Kalasuntissa hetken aikaa, katoin, että siellä on aika paljon porukkaa. Päätin sitten jatkaa matkaa. Ihan hyvä, koska
Sinne oli tosi paljon porukkaa menossa myös lisää. Veikkaan, että se on tänä iltana tupaten täynnä. Jatkoin kävelyä ja päädyin lopulta tänne Nenustaan. Täällä nyt ainakaan toistaiseksi ole vielä ketään muuta kuin minä. Niin täällä saa olla ihan rauhassa. Varmaan johtuu siitä, että tässä ei ole vettä oikein lähellä, niin tää ei ole hirveän suosittu paikka. Joo, niin katsotaan, se Kalasontti oli tossa toi pieni saari. Tulin täältä etelästä päin ja jatkoin sitä sitten pohjoiseen. Kävin Lavikallion läpi Hamarinjärven ohi. Ja tosta sitten takas Nenustaan. Siellä mä aion olla nyt tänään. Joo, semmonen tilannepäivitys. Mulla on nyt aikamoinen nälkä. Niin ei muuta kuin spraykeitin tulille ja vesi kiehuma. Hyvää huomenta. Kello lähenee 11. Menin eilen jossain 12 mielessä nukkumaan. Aika voisit yöudet vedetty. Riippari on toiminut ihan hyvin. Katsotaan, mulla on myös ollut mukana tommonen Ruuvitag Bluetooth-anturi. Tässä se sanoo yön lämpötilaista. Tällä hetkellä noin 17 astetta. Se mittaa siis ilman kosteutta, ilman painetta ja lämpötilaa. Tässä on siis viime yön lämpötilat. Päivällä oli tosiaan 20. 9 aikaa se alkoi tippumaan ja keskiyöllä olikin sitten jo 14-13 astetta. Siitä se on pikkuhiljaa lähtenyt nousemaan. Veikkaan, että tää tulee olla tosi mielenkiintoinen kyllä syksyllä ja talvella. Sitten se itse sensori on täällä mun pienessä kuljetuspussukassa. Tuollainen. Menee hyvin mukana rinkassa. Ja sitten mä oon sitä roikottanut tossa riippumaton harjanarussa. Päätin nyt tehdä niin, että ajoin auton tuohon Jeturkastin parkkipaikalle. Käyn täällä kattoo tän muinaisrannan, mikä täällä on. Sitten sen jälkeen mä palaan autolle, heitän rinkan takas selkää ja suuntaan kohti Matildan järveä. Siellä on muutamakin eri leiripaikka. Mä ehkä jään sinne Endaalin laavun läheisyyteen. Mut nyt kohti muinaisrantaa. Jeturkasti muodostui jäätikön sulamisvaiheessa noin 9000 vuotta sitten silloisen Ankylysjärven rannalle noin 80 metriä nykyisen merenpinnan yläpuolelle. Kivikko on muinaisrannaksi varsin laaja, noin 150 × 50 metriä. Kivet ovat pääasiassa graniittia ja gneissiä. Aallot ovat kuljettaneet kiviä edestakaisin ja hierot ne pyöreiksi. Kivikossa on myös ihmisen tekemiä NS-rakkakuoppia, halkaisijaltaan 1-6 metriä ja syvyydeltä 0,5 ja 1,5 metriä. Kuopat ovat voineet olla varastokuoppia, joissa alla virtaava vesi piti kivet ja sitten ruuat kylminä. Joo, muitakin tämmöisiä maan kohoamiseen liittyviä muinaisrointeja löytyy muualtakin Teijon kansallispuiston alueelta, mutta ne ovat kooltaan pienempiä.
Tuo Jeturkastin parkkipaikka onkin sen verran pieni, että en jätä autoa sinne. Niin ajan tästä seuraavaksi tonne Matildan järven parkkipaikalle. Kävin tuossa luontotuvalla syömässä korvapuustin ja juomassa kupin kahvia. Teki hyvää. Nyt jatkan matkaa. Tuolla on siis Teerisaari. Aion käydä seuraavaksi siellä. Ja sitten sen jälkeen tulla takas tähän ja jatkaa tonne Endalin suuntaan. Semmonen oli Teerisaari. En aio jäädä sinne yöksi. Tein muutamat puut puuvajaan. Mutta suuntaan tässä nyt seuraavaksi sinne Endaaliin. No niin, saavuin tänne Endaaliin. Täällä on jonkun verran porukkaa, mutta eipä se haittaa. Näkymä on kyllä kiva. Löytyi riippumatolle tosi hyvä paikka. Päivälliseksi meillä onkin sitten 5 mausteen kanaa, kupponen kahvia ja jälkkäriksi tämmönen omena- ja banaanikrumpli. Tätä mä odotan innolla. Vielä 3 minuuttia. Odottavan aika on pitkä. Ihan jees. Joo, eiköhän tää päivä ala olemaan tässä. Aurinko on jo melkein laskenut. Lämpötila laskee koko ajan. Meikäläistä väsyttää, joten hyvää yötä ja nähdään huomenna.
Rinkka pakattu ja näin se matka taas jatkuu. Endaal oli ihan kiva paikka. Enemmän tommonen laavulle yöksi tai sitten ehkä suosittelen enemmän riippumattoa. Aika kivistä ja jyrkkää toi maastot siellä. Pidin pienen lounastauon tuossa Steerisaarella. Nyt matka jatkuu kohti Matildan järveä ja parkkipaikka. Tää Teijon reissu alkaa olla pikkuhiljaa taputeltu ja takana päin. Eiköhän tässä vielä muutama kiva järvimaisema edessä. Noniin, täällä sitä taas ollaan. Teijon kansallispuiston luontotuvalla ja parkkipaikalla. On ollut ihan mukava reissu. Kiitos seurasta. Tää nyt oli vähän tämmönen rennompi reissu. Ehkä seuraavaksi voisit kokeilla jotain vähän vakavempaa. Mutta nyt nähdään ensi kerralla. En tiedä missä tai milloin, mutta joskus se jossain. Moikka!